Juho Lammikko, voittoputki jatkuu ja Lukko kaatuu 4-2. Haastava alku, mutta onnistuitte kääntämään pelin sitten toisessa erässä. Miten kommentoisit ottelun tapahtumia? Eka erä oli, vastustaja sai yhden eteisiin ja pelasi hyvä ottelu myös heistä. Me koottiin hyvin toiseen erään ja saatiin 3 onnistumista ja sitten vika erä pidettiin johtoisin, me puolustettiin tosi hyvin, niin hyvä ottelu oli kaikki puolin. Jälleen kerran kolmikko Lammikko, Pulujärvi ja Pyörällä teki tuhojaan tuolla. Miten itse kuvailisit teidän välistä yhteistyötä, kun toisella puolella on nuori ja nälkäinen ja toisella puolella viisas konkari? No toki, että kaikki, niin kuin sanonut, että tuo nopeit ollaan luistella ja kamppaillaan paljon ja aika suoraviivaisia. Siinä on hyvä pelata, että Spede tuo hyvää kokemusta, tasapainottaa tosi hyvin mua ja Jesse, jos välillä on vähän liikaa intoa. Niin se hyvin on kulkenut, toivottavasti koetaan parantaa jatkuvasti ja koetaan jatkaa hyviä pelejä. Seuraavaksi kohti lauantai-peliä. Oletko Juho Lammikko Halloween-ihmisiä? Sanotaan, että kyllä se on ihan kiva, kun kerran voi sinne Halloween on. On se ihan mukava, mutta en mä nyt jaksa meidän Halloween-ihmisiä. No saavuthan paikalle sitten lauantaina, kun IFK tulee vierailulle. Juu, että aika varmaan aika mukava, että saa nähdä, kun katsoo mitä pelottavia asuja.